Miehän on aina ollut tällainen leffafriikki. Olen katsellut sillä silmällä tätä naapurin vanhaa navettaa, että tähän saisi hienon teatteri. Tähän tulisi valomainokset ja lippukassa. Uudet pinnat. Valkokangas näin. Parikymmentä penkkiä riittää hyvin, kun ei täällä kylällä sitä papulaa niin paljon ole, että kaupallisesti kannattaisi tällainen, mutta... Jos mie voittaisin lotossa, niin mie perustaisin omaan leffateatteriin. Lotta, mitä sinä tekisit?